Tänään mun keittiön tuli vieraaksi Peter. Terve. Peter on tunnetusti semmoinen vähän hiilarisen ruoan ystävä. Tunnetusti, joo. Kerro vähän, mitä sä sait tästäkin. Jos sanoin, kun tuli treenaamassa. Joo. Jumpan jälkeen se perussatsi, cornflakes ja kilo. Se on niin kuin lastenruokaa siihen. Niin, mutta, mä kysyin siltä, että paljon se syö hiilaria päivässä, niin vastaus oli, että... Kyllä se on kilo ja puolentoista välillä niin kuin joka päivä tuossa noin. Että se on, niin, kuin... niin ja siis se on hiilaria eikä hiilarin lähdettä. Ei, missään nimessä ei. Siinä saa niin kuin lappaa. Eli tämmöinen, se ihan diettiin sopivasti, nyt tehdään tämmöinen vähän hiilarinen hampurilainen tänään. Just kirjoisin, että tämä on niin kuin semmoista, mitä mä en niin kuin ikinä syö. Mä tykkään laittaa, mutta niin kuin mä en juuri syö vähän rasvasta ja... Vähän enemmän rasvasta ja vähän hiilarista ruokaa niin kuin ikinä, niin tässä on hyvä kattaus sitten. Joo, katsotaan, että syöks se mitään sitten lopussa. Ideana siis on se, että jos nyt on joku semmoinen, joka haluaa hiilareita vältellä, jota minä ja Peter ei olla kumpikaan, niin mutta leikitään, että ollaan. Leikitään, joo. Niin, hyvä leikkimään. Niin mä oon kuullut jo. Mitä sä tuolla tarkoitat? Ideana on siis se, että jos joku haluaa niitä hiilareita välttää, mutta haluaa hirveästi syödä silti hampurilaisen, niin käyttää sitten esimerkiksi näitä portobellosieniä, tämmöisiä isoja sieniä, jotka on itse asiassa tosi lihaisan tuntuisia, näissä on tosi kiinteä rakenne, niin näitä voi käyttää niin kuin grillaa ne joko uunissa tai sitten grillissä. Peterhän on hyvä grillaa, sä voit kertoa grillausnikseitä sitten samalla. Grillaa nämä sienet ja sitten ei kun pihvi tuonne väliin tai mitä haluaa siellä välissä käyttää. Meillä on tänään antrekoteita tässä, tuollainen niin kuin kokolihaa, mä suosin itse hyvin paljon. Ja sitten sinne väliin voi tietysti laittaa juustoa tai avokado, salsaa tai mitä vaan sitten, mutta se portobello toimii hyvänä. Vähempi hiilarinen tai siis tämmöinen paleoburgeri syntyy myöskin sitten pataattiviipaleista. Eli niissä sama juttu, että kypsentää vaan pataatit ja sitten väliin täytteet. Tämä on hyvä veto tämä antrekootone väliin mun mielestä. Hengi vetelee aina sillä kaupan vakuumipakatulla jauhelihalla. Niin, se ei välttämättä se niin kuin paras ratkaisu, sitten, jos jauhelia käyttää, niin se on kiva, että aina kuitenkin raaaksi keskeltä. Siis ylipäätään kun hampurilaisen piivi, niin se pitää vähän sen lihan laatukin olla sen mukaista, että sitä pystyy jättämään. Kyllä. Vähän veriseksi sieltä. Mä oon ihan samaa mieltä, semmonen vähän niin kuin medium rare on kaikista paras piivi yleensä. Tietysti jos food preppaa sitten, niin ei kantsi niin kuin silloin jättää hirveän raaaksi noita lihoja sieltä sisältä, että et silloin vetään niin kuin ihan läpikypsäksi kyllä. Mitä on food preppaa? No, valmistaa niinku ruuat etukäteen. Niin sulla on ne miljoona boksia sisällä, kaikki on sama. Joo, siististi jääkaapissa. No, et sä harrasta en sitä? En koskaan. Et koskaan? En ikinä. Mä haluan sitä ruokaa niinku pannulta tai uunista tai niinku siitä sun mainitsemasta grillistä. Noin. En, mä syön niinku. Mun mielestä se pitää olla niinku silleen laitettu ja sitä. Et se ei se niin tarkkaa, että vaikka käyrän, kun sen tosissaan ottaa, mä en kuule ikinä purkit mukana, en koskaan niin kuin missään. Tai mä lopetin sen niin kuin muutama vuosi sitten, kun tajusin, että sillä ei oikeastaan mitään merkitystä. Niin, joo. Että syökö mä nyt vain niin kuin puolen tunnin tai tunnin päästä. Niin. Monta kertaa päivässä syöt muuten? Se on vähän niin, että miten sen laskee, mutta käytös kaksi kertaa. Joo, okei. Kaksi kertaa. Kato, mähän syön 4 kertaa päivässä ja mä syön isoja annoksia kerralla. Mutta tässä yhden kanssa väiteltiin siitä, että jos sä et syö niin kuin 3 tunnin välein, niin siinä on se kehittymisen este sitten. No todennäköisesti se on just siinä. Tai jos tunnin sisällä treenistä ei pääse ruokapöytään, niin se oli menetetty treeni sitten, että hukkaan meni nekin. 3 tunnin välein, mihin se muka perustuu? No. Mun on nyt pakko kysyä. Mä en tiedä. Ei perustella aivan. Joo. Hei, sä tökit tota lihaa tuossa, niin näytäs vielä uudelleen niin kuin se ote, että... Ja kerro, että tämä nyt on vähän turhan viileä tämä liha, että on otettu vasta hetkiset kylmästä, niin, mutta pitäisi olla niin kuin huoneenlämpöinen, että se pitää ne nesteet siellä sisällä hyvin. Samoin se, liha, eikö se niin ole, että se hyvä paistoliha ei saisi olla ennäs liian tuoretta, että se pitäisi olla niin kuin mieluummin raaka kaupasta kuin se niin, että se on niin kuin oikeasti. Joo.
niin silloin siitä tulee murreempi paistaa. Ei ihan haise vielä, niin silloin rajamaillaan se ei vielä kärpästä ruokaa. Joo. Mitä sä sanoisit tuosta nyt tuosta rasvan väristä? Tiedätkö, siitäkin pystyy kertomaan niin kuin jotain aina. Pystyy. Mutta mielestäni on hyvä tässä näin. Joo. Et niin kuin, ja sitten se, että niin kuin miettii sitä pihvin lihaa ylipäätään, niin tämähän on siis antrikohan parhaimmasta päästä. Että se on mitä rasvasempi, mitä enemmän se on marmoroitunut se liha, niin sitä parempaahan se on. Niin kuin, mutta niin kuin mä sanoin, että on just tähän väliin mulle semmoinen välipala, mitä me en söisi nyt. Mutta niin kuin, jos miettii ihan sen pihvipoliittisesta asiaa, niin tuo hyvää pihvilihaa silloin. Kyllä, paljon rasvaa. Joo, ja sitten se rasva, jos se on snadisti niinku kellertävää, niin se on hyvä juttu. Silloin se on hyvä, et silloin se tietää, että siinä on vähän karotenoideja, jotka on antioksidantteja, ja todennäköisesti se on saanut niinku vähän parempaa safkaa se eläin kanssa. Mielenkiintoinen pointti muuten on se, että jos pihvi maistuu snadisti niinku sellaiselle metalliselle, niin tiesit sä sitä. Se on todennäköisesti siinä on paljon naishormoneita silloin. Mm-hmm. Te tekee siihen pihviin, että joko se on eläimestä peräisin, tai sitten siinä on poikkeuksellisen paljon naishormoneita muuten ollut siinä eläimessä, joka on teurastettu. Samoin jos se on hirveän... Eikö se aina naisesta peräisin, tämä on lehmän liha. Ei se aina ole. No siis liha kuin liha. Tämä niin, on, niin, tämä on. Joo, arvoisin härän liha on nykyään, siis mistä tiedätkö, että se on yleensä. Niin, joo. Mä olen ravintolassa, kun usein puhutaan, että härän pihvi, niin kun se vaan, tai niin härän liha, niin se on, niin kuin, se on vaan nautaa. Niin, siis, joo. Eikö se ole se ammua milloin? Aivan. Tarvitset, niin se on vähän niin kuin nainen. Niin. Sitten lihan väristä voi päätellä myös jotain, että jos se on tosi, tosi tummaa ja ihan kirkkaan punas, niin se on stressaantuneesta eläimestä peräisin. Et silloin todennäköisesti teurastusmatka on ollut niin pitkä, että se on ehtinyt stressaantua siinä matkalla se eläin. Ja samalla lailla kuin ihmisellä, niin se veri pakkaa sitten lihakseen. Niin, Tuo olisi just sen näköinen liha, mitä mulla olisi tästä, kun vetäisi. Niin. Älä innosta. Stressi. Aloitetaan hei laittamaan, joo. niin päästään... Kauan näissä menee aikaa? Nämä on varmaan nopea keikka. Ne on varmaan aika nopeat. Niin mä oon ennen grillannut siis ihan grillissä, mutta nyt joudutaan vähän käyttämään tätä uunia hyväksi. Onneksi tässä on tämmöinen grillivastus kanssa, mutta mä en ikinä tätä käyttänyt, että katsotaan mitä käy. Eka kerta nyt. Joo. Sitten pannu. Mitä muuten mieltä sä oot pannuista, kun paistelee lihoja? Niin millaisia sä suosit? Siis valurautapannu kaikkea parasta ja sitten sinne öljyä voita sekaisin. Joo, kyllä. Mutta niin. Tämä on just sitä, että niinku... Niin, joo. Mä suosin itse niinku himas näitä Swiss Diamondin pannuja, kun vaikka tämä on pinnotettu pannu, niin tämä on ainut pinnote, mistä ei... Tämä on timanttipinnotettu, että tästä ei niinku irtoa sitten mitään niinku paskaa siihen. Ruokaa plus sitten, että tämä pohjarakenne on tehty vähän valurautapannun tyyppisesti sillä, että tämä paistaa niin kuin kaikki omeletit ja kaikki ihan tasaisesti. Se on aika uskomatonta kyllä, että se ei kypsy niin kuin sillä lailla, että reunoilta ensin ja jää keskeltä raasta. Nämä on tosi hyviä. No ennen ikinä. Siis mä oon nähnyt, tunne G voi. Mä käytän sitä puolelta käytetään niin kuin leivonnassa ja muussa. Siis kirkasta tuuloitahan se on. Joo. Mitä öljyä sä käytät itse niin kuin muuten? Siis viisaat miehet on antanut mulle kertoa, että sä tiedät hyvin paljon öljyistä. No siis jonkun verran joo, mutta paistamisessa se pitäisi olla semmoinen, mikä kestää niin kuin se paistolämpötila. Kyllä, eli kookosöljy muun kookosöljy on hyvä siihen, mutta siinä on tietysti sit tulee se oma aromi siitä. Että jos haluaa, mielestäni oliiviöljy on ihan hyvä, mutta sen ei saa olla silloin neitsyt oliiviöljyä, niin. Vaan sitä ihan normaalia oliiviöljyä. Joo. Niin, mutta kaikki helpoin ratkaisu paistamisessa on yleensä käyttää vuokaspreitä vaan. Joo, okei. Okay. Se on niin kuin vaan, ja sillä saa semmoisen tosi ohuen. Kerroksit, mä en ole ikinä käyttänyt. Se on vaan helppo. Okay. Sitten, jos mä vedän laittaa, kookosöljys kaikki. No joo, mutta jos haluaa laittaa ruokaa, niin kyllä se öljy ja voin sekoitus on se. Joo, kyllä. Joo. Oletko sä käyttänyt niin kuin suolaisiin ruokiin tätä? Tässä on semmoinen, Geessa on sellainen vähän toffeinen maku. Tämä on aivan superihanaa kyllä niin kuin vetää purkista suoraan. Mutta ja sitten tässähän on samat, niin kuin, sä tunnet sä MCT-öljyn? Just sanoin, että mä tunnen öljyt hyvin, tunnen. Joo, no mutta monet ei tunne MCT-öljyä. Se on hyvä niin, öljy tiettyyn käyttötarkoitukseen. Joo, sitten, ei toimi niinku, ruoanlaitossa kyllä hirveästi. Ei, mutta jos miettii niinku se tavallaan fysiologista käyttötarkoitusta, niin kyllä tuolla niinku ainakin mun ruokavaliossa niin on oikeasti hyvä paikka. Joo, siis mähän käytän, mulle ei sovi mitkään niinku lisähiilarit, niinku, tiedätkö, mitä tarkoittaa mitkään, okay. Niin mä vedän tätä niinku treeni ennen ja treenin aikana, 20 grammaa.
Niin se metaboloituu eri lailla kuin rasvat yleensä. Se ei, niin kuin, se ei käy sitä samaa prosessia läpi, kun rasva käytännössä varastoituu aina syötynä rasvaksi. Niin toi voidaan niin kuin hapettaa energiaksi suoraan. Niin ei vaadi maksaa, ei vaadi, tai siis sitä ei niin. vaadi niin kuin maksan käsittelyä ollenkaan. Mutta tosiaan en nyt ehkä, niin kuin, kyllä sitä voi käyttää ruoanlaitos kanssa, mutta enemmän se on niin kuin sit tavallaan semmoinen lisäravinne. Mennäänkö me täällä G-voilla? Mennään, kokeillaan mitä siitä tulee. Tämähän kestää myös paistamista. G-ssähän on muuten snadisti samanlaiset vaikutukset kuin MCT-öljy. Se MCT-öljy on kookospohjainen, että ne joilla menee pakki sekaisin, niin rupeaa posliini kolisemaan hyvin nopeasti sen jälkeen, kun on niinku kookosjuttui syö. Niin, niille sopii yleensä G-voi. Eli sillä saa niinku snadisti, siinä on aika paljon samoja vaikutuksia kuin kookosöljyllä. Se on leivontaa kanssa, itse asiassa hyvä tiettyihin leivontaisiin niin pullaan, kun sä sanoit, että se on sellainen apaatteinen maku, mikä siinä on. Joo, tai se on vähän pähkinäinenkin se maku, niin sopii hyvin korvapuusteihin. Hei! Katos! Mulla on sulle yllätys. Herra, tunnet sä äijän? Saa mun tätä. Lukiksiin missään sitä? Tunnen, joo. Tunnen, mutta onko tää niinku ihan oikeesti näitä... Onko näitä olemassa vielä? On. Joo. Penohan se siinä. Vieläks vieläks sä syöt niinku noita makeisia? Karkkia. Jossain vaiheessa niinku teillä oli vissiin tapana niinku vetää jotain. Kyllä me vedettiin aika paljonkin siis aina otettiin niinku käytännössä hedelmaakkosista ennen treeniä hiilarit. Joo. Sen on käytännössä sama, että syötkö se sitä vaan maltoa. Hedelmaakkossa käytännössä se hiilari on hyvin pitkälle glukoosia siinä. Okei. Okay. Tai siis vaikka dekstroosia, eikä siis sama asia, mutta et niinku otetko se dekstroosia ennen treeniä. Niin maistuu vaan paremmalla. Joo. On kivampi leikki. Hei, sä saat paistaa ton. Yes. Niin mä rupeen, vedät sä sillä pelkästään vai vedät sä kookosöljyä siihen? Tässä voi leikkaan. Tulla kyllä vähän maku. Joo, muuten hei, kookosöljystä on myöskin saatavana semmonen ei-koukoksen makuinen kookosöljy. Kuulostaa tosi loogisesti. Neutraalin makuinen siis. Oikeesti. Se on, muistaakseni vielä täällä Urtegram-brändillä on sellaista. Okay. Se kuulostaa vähän samalta kuin ne minihiilarileivät. Joo. Mielestäni Jari sen sanoi joskus hauskasti, että mikä ihme minihiilarileipä, eikö sä syö leipää hiilarin lähteenä, niin, sitten sulla on hiilariton leipä. Mutta no, nämä näitä. Joo, tai sitten niinku funktionaalinen vesi vie myös janon. Niin. Joo, okei, aloita sä siitä. Niin vähän, miten tämä toimii tämä hella? Katsotaan, onnistuisi kypsyydet oikein piffissä nyt. Pidetään salaisuutta. Petteri ei... Tomi halusi hirveästi, että kerrotaan mikä toi on. No noit joka pojan, pikkupojan. Tadaa! Tai ainakin mun lapsuudessa vielä loppu, oli. Joo. Petse, eikö miksikä niitä sanottiin sellaisia, just laitetaan niitä. Tänne päähän ja sitten se tulee tosta. Siis karkkeja, mutta nämä nyt on BCAA-karkkeja. Tämä on tämmöinen Beng Pakulskin pää. Kuinka tylsää. Mitä? BCAA-karkkeja. Tiedätkö sä tuota Beng Pakulskia muuten? Kuinka hyvin sä tiedät sen? Mä en oikeastaan tiedä siihen hirveästi. Saanko mä maistaa yhtä? Jos noin kaunista pyydät, niin mä voin kieltää ehkä. Niin kypsyydestä, hei. Kuinka kypsä haluat? Sopiva. Niin. Nyt mä lupaan tässä jonkun kypsyyden, niin menee kuitenkin sit keturalle. Mutta katsotaan. Mites pihvi kypsyys? Hei, mulla on Miten sä saat sen, muistatko nämä käsijutut? Etusormi ja peukalo yhteen ja kokeile tästä. Joo. Se on niinku raaka tai medium raw. Sitten se vie keskisormen ja peukalon ja kokeilet samasta kohtaa, niin se on medium. Sitten kun sä vedät pikkusormen ja peukalon yhteen ja taputat tuota, niin se on niin kuin well done. Hehehe, mäkin opin jotain. Siinä vaan sormen heikki ja sitten paistaisi. Joo. Täällä jossain olemassa lihamittari. Eli mikä se on paistomittari. Mutta ei semmoista. Eikä minusta näin ohkaisen pihve, ei törkitä. Ei. Mä näytän. Mä esittelen tämän, koska mulla on tämmönen. Pitää aina päästä esittelemään kaikki välineet. Siis tämmönen paistomittari. Tää on hirveen kätevä, niin jos on tosiaan semmosia niin uunipaisteja, isompia paisteja. Niin yleensä semmonen, niin miksikä sä sanoisit, että kantsii vetää? Se on semmonen 65. Siis eikä ole. Herregud. 5-3-5-4, niin saat niin kuin puolen raakaa. Niin joo, siis jos nautoja. Mä oon vetänyt riistaa niin paljon viime aikoina, että sitä ei viitti ihan niin hirveen niin kuin se on niin 5-1 tai 5-2, niin tulee käytännössä raaka, 5-3 suurin piirtein. Joo. Tulee puoli raaka, 5-4 olisi niin kuin medium.
5-5 siinä. Okay. Ja sit siitä yli, niin sit sä saat jo pizzaa. Äijä on muuten käynyt tota jossain grillauskisoissakin. Kerro no, sen siitä. Mä opettelin näitä, se meni ihan persille, mutta ei se mitään. Mm. Ei nyt aleta leijua saavutuksella, joita ei ole. Aina pitää leijua vähän. Pitääkö? Joo. Mä oon hirmu huono. Onko sulla antaa lusikkaa, kun tää on, tää on vähän niinku kesäkunnosta ja voi nyt tää tota... Ei oo niinku niin jääkaappi, jääkaappi kylmää. No, joo. Ja tässä on tota suolaa. Oot sä kuin hipi suolan kanssa, niinku että mitä laatua se on? Oon mä silleen tota noin, että suolan laadullahan ei oo niinku oikeesti funktionaalisesti merkitystä. Se on natriumkloridia. Joo. Elikkä siinä on natriumia ja siinä on klooria. Et ne mineraali, tai siis no mineraalisuola tietysti erikseen sitten, mutta koska siinä on sitten kaliumia ja vähennetty natriumia. Mutta ja maistuu paskalle. Joo, mutta urheilija haluaa natriumia. Niin. Elikkä, mutta jos miettii tätä vuorisuolaa ja tämmöistä, se sisältö on ihan sama. Mm. Se, että siellä on niin kuin prosentti jätetty muille mineraaleille, niin se on kokonaisuuden kannalta ihan merkityksellinen. Tämä on Celtic Sea Salt. Mutta se, miksi mä olen tarkka sen suolan kanssa, on se, että ne maistuu paremmalla. Joo, kyllä. Et siis sisältö on sama, että se on natriumia ja klooria. On se sitten niin kuin sitä perussuolaa tai sitten esimerkiksi kalaharisuolaa. Mm. Mutta se ero tulee siinä maussa. Mielestäni kalaharisuola on niinku parhaimman makuinen suola ikinä. Se on tosi hyvä. Se on ihan älyttömän makuinen. Tota, paljon sä käytät muuten suolaa? Niinku, lasketko sitä, että paljon sä käytät? En mä laske sitä tälleen niinku normaalitilaset. Sanotaan, että riittävästi. Että se on aina suhteessa siihen juomamäärään. Että eihän suolaa kannata yli paljon käyttää. Niin. Mutta tota, silleen tavalla, että se kattaa sen niinku päivittäisen niinku natriumin tarpeen. Ja sehän on sitten riippuen ihan täysin siitä, että paljon sä treenaat eli hikoilet. Niin, joo. Niin tota, kyllä mun varmaan semmonen, sanotaan 10 grammaa menee niinku suolaa, mistähän se natriumi tulee silloin vähän olta puolet. Joo. Näkyyks meitä? Onks sulla palohälytin täällä? Oh. Hyvä. Nyt mä unohdin jo laittaa tässä jutustelle, että niin nää sienet tonne mun uuniin, mutta ehkä ne ehtii tulee siinä, jos ei sun, niin... Ehtii tulla, kun tuossa pitäisi, noin pitäisi saada kato foolioa kohta. Joo. Siliä vähän. Siihen mehua. Mikäs merkitys tuolla on, kerro katsojille, faneille, että mikä merkitys tuolla on tuolla... Sä näytä, miten sä ne laitoit tonne siis nyt. Mä löin nää pihvit vaan nyt käytännössä tonne folioon. Joo. Ja tota, se tekee sen, näyttäisi oikeesti hyvä antaa aloittaa siis tosi kauan. Mitä kauemmin, sen parempi. Siis voi olla vaikka puoli tuntia. Okei. Okay. Ja se ei haittaa, vaikka liha kylmenee siinä. Joo. Et käytännössä se tekee sen, kun tosta tulee pikkasen vertapinnalla nesteitä ulos. Niin nyt jos sen pihvin syö tolleen, niin se on ihan samperi kuiva. Joo. Et se tota... Se kun niitä antaa levätä tuossa foliossa, niin se neste menee takaisin sinne lihassyyn. Okei, joo. Et se on niinku... Kauas sä nyt paistoit niinku niitä herkkuja? No, toi on varmaan vähän venähtynyt, mutta tota... sanotaan, että mä yritin tehdä sen 1,5 minuuttia. Joo. Ton paksun, niin sit se pitäisi olla semmonen, että se on niinku punakka sisältä vielä. Joo. Kypsäpihvi ei oo hyvä. Me opetellaan yhden vieraan kanssa, me opetellaan paistamaan kyllä liha. Aha. Niinkö? Jauheliha. Jauheliha? Joo. Me tarvitaan varmaan, kenestä on kyse. Joo. Mutta siis tota, mä teen tän muuten guacamolella niin kuin näin. Että mä vedän tänne niin kuin ihan ronskisti vaan tota... Sormito vaan sekaisin. Tää on aika terapeuttista myöskin. Avokadohan on tota, tosi semmoinen niin kuin afrodistinen hedelmä. Se ei ole tota vihannes, vaan se on eikä kasvis, vaan se on hedelmä. Ja tota, mikä se afrodiitti juttu on? Niin se on muodoltaan kuulemma semmoinen jo pelkästään, mutta sitten siinä on paljon tietysti semmoisia vitamiineja, mineraaleja ja tota, hivenaineita, jotka edistää niin kuin muun muassa testosteronin tuotantoa. Ja... Joo. Tämä näyttää päärynältä muodolta. Käyttäkin. Siis samat kädet sisään tonne noin uudestaan.
Sienet palannut kohta. Tämähän on tosi hyvää. Niin, siis, tämä on eka kerta, kun mä juon näitä selsiuksia. Tuo on semmoinen, niin kuin, miten se, siis nämä on energiajuomia. Että vaikka tämä näyttää vähän tämmöiseltä tyttömäiseltä. Eikö yleensä energiajuomat olikin tuossa semmoisia aika miehekkäitä? Niin, joku monsteria, mitä niin, niitä on, semmoisia rodeoja. Niin, joo. Mutta nämä on niin kuin energiajuomia, mutta on, niin kuin sit, siellä on vähän enemmän sitä sisältöä vielä. Että siinä on kofeiinin lisäksi tungettu sit, niin kuin, vähän erilainen kattaus vielä antioksidantteja. Joo. Tosi hyvä makustelu. Joo. Eikä tässä ole liikaa hiilihappoa. Mulla ei hirveästi hyvin sovi toi hiilihappo, niin tuossa ei ole liikaa niinku sitä. Se ei ole semmoinen... Niinku no se on niinku yksi maku, missä on, ei ole ollenkaan. Ai jaa, okei. Mun mielestä se oli mango, että nyt niinku valehtele liikaa, mutta sovitaan, että se oli mango. Joo. Mutta siinä ei ollenkaan. Kun mä en pysty kanssa hirveän hiilaripitoista juomaan, kun se alkaa tehdä, että se kuplii ulos maasta. Joo, joo. Joo, tää olikin hyvä tuttavuus. Siellä on nyt, tää on siis se mun niinku supernopea guacamole. Yksi avokado, sit sopivasti tonen puolikas limemehu. Sit vähän, normaalisti mä laitan tuoretta chiliä, mut nyt en jaksa pilkkoa, niin käytin kuivattua luomu chiliä. Ja sitten vähän suolaa. Ja se olikin siinä. Sit siinä voi laittaa vaikka tomaattia, jos haluaa tosta noin, mutta ehkä me laitetaan tomaattia niin tällä ihan tuoreena sitten. Sitten jos haluaisit chilistä vähän potkua pois, hyvän makun edelleen, se tuore chili, niin pahtaa vähän pannulla sitä. Oh, ja sitten tonne. Sitten kato, on hyvä makunen, mutta se ei ole niin semmoinen, tiedätkö jollakin sit se lyö liekkiä tuolta suusta, kun se... Ei, kerro vähän me vaihdettiin muutama viesti vaan tässä niin ennen tätä juttua, että mä en tunne Petteriä ollenkaan. Ja mutta osoittautui, että hän pitää niin kuin hyvästä ruoasta ja osaa pukeutua, joo. Ja siitä en tiedä, mutta niin kuin, siis kyllä mä niin kuin ruoasta mä tykkään syödä. Joo. Siis ja niin kuin, toki sitten laji tekee sen, että se asettaa tiettyjä vaatimuksia siihen, että se että värkkäilisi kivaa hyvää ruokaa niin kuin joka päivä. Mm. Niin tavallaan sen edellytysten mukaan, mitä sä joudut syömään, niin se on vähän vaikeeta. Mutta sanotaan, että mä tykkäisin toki joka päivä tehdä sille. Joo. Se on ihan ajankäytöllistäkin vähän haastavaa, mutta kyllä mulle niin ruoka on, vaikka mä kehorakentaja onkin, niin on se jotain ihan muuta kuin sitä kanaa ja riisiä. Joo. Se on oikeasti vähän väsynyt touhuun. Niin. Se ei tarvitse olla sitä. Joo, se on ihan totta. Et toki se niin kuin mukavuustekijät monen ajaa siihen, mutta sit eipä se ole se haastavampaa sitten, että vähän vaihdella niin kuin raaka-aineita. Joo. Sille, että sen takia mä sitten puhuttiin just se purkkileikki. Joo. Että niin kuin, mikä se oli, food prepping. Joo, food prepping. Niin se ei, en mä sillä tykkäisi mennä. Se on hirveän niin kuin suosittu nykyään. Musta on tehty itse asiassa vissiin 3 artikkelia, tai siis haastateltu 3 artikkelia eri lehdissä nyt viime aikoina Hesariin tai Hesarin ruokaliitteeseen ja Me naiset sporttiin ja trendiin, niin food preppingistä. Et nyt niin normi-ihmisetkin rupeaa löytämään tavallaan sen, kun sitten taas meikäläiset varmaan haluaa siitä enemmän pois. No ainakin mä haluan. En ymmärrä sitä tavallaan siinä muovipurkkileikissä. Et niin kuin, kun sehän riittää, että sulla on niin hyvät raaka-aineet, puhtaat raaka-aineet. Ja että sä osaat vähän maustaa ja käyttää yrttejä. Niin. Se on maailman simppelä juttu loppujen lopuksi. Niin se ei vaadi niin kuin sen ihmeellisempää. Sitten ehkä 1-2 valmistustapaa ruoalla, hauduttaminen ja paistaminen. Just niin. Ne on loppujen lopuksi tosi easy niin kuin valmistaa, mutta siihen lyödään ne tiedätkö, eilen keitetyt parsat sinne muoviboksiin. Pahimmassa tapauksessa on makaroonia, mikä on aamulla keitetty. Tai pakastettua. Joo, vähän ylivedettyä. 3 päivän ruuat tehdään jääkahvi ensin ja sitten loput viikon ruuat pakastetaan. Mä tiedän, mulle tulee yksi sellainen vieraskin muun muassa, joka vetää sen riisin ja kanan vaikka jääkivenä, jos se on unohtanut sen sulattaa. Katsotaan, mitä sen kanssa sitten opetellaan sulattamaan niitä ruokia. Mä tarkoitan sitä niinku ruokasnobbailua missään nimessä, mutta kun ymmärrän, että ihmiset paljon liikkeellä ja muuta, mutta siltikin se voisi olla joku semmoinen vaihtoehto, minkä pystyy niin kuin toteuttaa sitten. Joo. Ja kun ei, niin kuin just puhut, ei tarvitse tunkea sitä ruokaa 2-3 tunnin välein suuhun. Semmoisessa tavassa niin kuin mun mielestä toteuttaa ravitsemusta
niin sitä ei ole oikeastaan mitenkään niin kuin voi logiikalla ja järjellä fysiologisen perustein edes niin kuin tavallaan niin kuin suositella. Mietitään me sitten niin kuin sen tavallaan lihasanabolian kannalta, katabolian ehkäisyn tai varsinkin siitä ruoansulatuselimistä toiminnan niin kannalta, niin ei. Joo. Mutta nyt mä muistan se tyyppi, joka mun kanssa siitä väitteli, niin se sanoi, että ainoin vaihdunta hidastuu, jos ei syö niin usein. Mm-hmm. Tämä oli yksi peruste. No. Mutta mä oon itse huomannut sen, että mä voin kaikista parhaiten silloin, kun mä asuin Australiassa, niin mä olin sellaisella niin kuin intermittent fasting dietillä. En mä sanoisi sitä dietiksi, mutta elin siis sillä tavalla ja se tuli aika kutistuu. Mä katsoin, että mihin se osoittaa, että noi kutistuu tuolla. Noi. Pitäisiköhän niitä vähän kääntää. Kotso on silleen, että on jäätävä kokoinen antrekoopiivi. Sitten siinä on niin semmoinen se niinku pippuriporkin hatun kokoinen niinku sieni päälle. Voi olla, että meni lautasruuaksi kyllä tää. Voi olla, että menee muutenkin vaikeaksi tai haarukkametodiksi, koska toi antrekote on tosi vaikea purasta sieltä pihvin välistä tai tuon sienten välistä. Se voi olla, että oikeaoppisesti hampparihan kuuluisi olla pieni. Siis semmoinen, niin, että se ei saa olla niin kuin, kun se oli myös Anthony Bourdain, että sitä, se ohjelma on hauska, itse asiassa paljon katsoa niitä. Kun se hampurilaisen ideahan on se, kun sä syöt sen, niin sun pitäisi niin kuin saada niitä kaikkia makuja. Niin. Tiedätkö se kerralla suuhun? Ei silleen, että se on semmoinen, tiedätkö se niin kuin avaruusaluksen kokoinen juttu. Että kun, se niin nykertää sieltä reunasta, kun ei leuat aukea tarpeeksi. Joo. Sama on muuten susissa nykyään, niin joskus kun menee johonkin syömään, niin ne on niin valtavan kokoisia, että ne joutuu niinku kahdelta palas syömään. Tai susit. Joo. Siis susit valtavan kokoisia. Niin. Onko oikeasti? On. Joo, jossain paikoissa. Mä muistan, missä mä kävin just tiiä. Kaulimen kokoisia niin, susia. On ollut semmosia. Se on. Niin, se, Kaipien sen Karin kanssa käytiin yhdessä palaverissa syömässä siitä. Jossain Hakaniemessä oli semmoinen paikka, niin mä jouduin siellä kaksi kertaa puraisin sitä niin kuin yhtä palaa. Se on ihan jäätävä. Mutta mistäs me puhuttiin ennen Meillä oli joku, niin me puhuttiin sitä aineenvaihdunnan hidastumisesta, niin, mikä sai mulle vaan ihokarvat nousee pystyyn, mutta ei ole. Niin tosiaan, niin siis mulla tuli se intermittent fasting niin kuin sillä aika intuitiivisesti, mä en mistään sitä lukenut, mutta mä vaan huomasin, että mä voin niin kuin paljon paremmin kuin mä lopetin illalla syömisen suurin piirtein, mä en siis kattonut kellosta, mutta about 8 aikaa. Ja seuraavan kerran mä söin seuraavan päivän 1 aikaa. Ja mä kävin yleensä treenaamassa just ennen sitä, ennen kuin mä söin. Ja sit mä söin niinku about 40% mun päivän kaloreista siellä ekan ruoan. Söin 8 tunnin aikana kaikki ruuat ja paastosin niin sanotusti 16 tuntia. Ja se oli jännä, kun vaikka se eka mättö oli niinku mun kokoisella naisella ehkä joku niinku pari 1000 kaloria suurin piirtein, niin 2 tunnin päästä nälkä uudelleen. Niin kun ruoansulatus on saanut niin pitkän levon sen niin kuin 16 tunnin paaston aikana, niin se vaan niin kuin menee hyvin. Sehän on rakennettu se elimistö, se ruoansulatus juuri tuollaista käyttöä varten niin kuin evoluutio on muokannut. Ei täällä ollut ihan että se näin vähän aikaa sellainen tilanne, että sä voit saada ruokaa 3 tunnin välein. Just. Niin se on tottunut siihen, että sä saat ison mällin ruokaa, sitten menee oikeasti tosi pitkä aika. Eikä välttämättä tunteja, vaan voi mennä päiviä, että ei tuu ruokaa. Mutta se on sama, että sä annat sillä, sä voit syödä paljon kerralla tosi ison annoksen, mutta sitten annat sille elimistölle aikaa niin kuin tavallaan työstää sitä, ja sen ruoansulatuksen toimii, että se paljon pieniä aterioita on niin kuin tavallaan mun mielestä ravitsemuksellisesti urheilijalle ja sitten ennen kaikkea ruoansulutuselimistölle tavallaan vähän huono juttu. Et mä uskon, että se mantrahan tulee varmasti painohallinta jutusta, että ihmiset, joilla on niin kuin taipumus ahmiin hirveästi, niin niille ei voi tietystikään puhua näin, että se on isoja aterioita vaan harvoin, koska se lähtee lapasesta, mutta niitä on pakko opetella siellä niin kuin pieniä annoksia. Mutta jos miettii niin kuin se sit urheilijan näkökulmasta. Ja sitten mulle se sopii hyvin semmoinen, että mä syön paljon ja sitten menee pitkä aika, niin mä pääsen aina, tykkään niin reenaa aina tyhjällä vatsalla. Joo. Että se on niin kuin sopii ja se noin. Mut siis ruoansulatus on niin kuin, se on ihan jees, mutta mä en ehkä urheilijalla lähtisi toteuttaa sitä, varsinkaan jos on kaloritarve iso. Että se paastoaika ei välttämättä ole niin kuin, niin mun
mielestä, niin se ei ole niin kuin oikea tapa urheilijalle toteuttaa sitä ravitsemusta silloin, kun se ruoan tarve, ravinnon tarve on joo. kuitenkin iso. Et se, mihin se oppii hyvin, jos tieteellä esimerkiksi sellaiselle tyyppille, jolla on vaikea hallita sitä nälän tunnetta. Niin, joo. Siinähän se on ihan älytön apu, kun se tavallaan sullahan ei ole paaston aikana kyllä, nälkä. Ei. Se on, sun, sä voit olla tuntitolkulla ja syömättä, että sitten jos dietin jälkeen niin kuin on, niin kuin monella on ongelma se, että tiedätkö, että se keksipurkki niin kuin huutaa sun nimeä tuolla kaapissa ja niin kuin tuntuu, että niin. voi syödä määrättömästi. Ja, niin, se on niin kuin helppo tapa hallita sitä, jos se syömisen psykologia on niin kuin vaikeaa siinä vaiheessa. Silloin se on hyvä. Joo, mä käin silloin vielä niin kuin urheilu siis tässä määrin, niin kuin mitä nyt, tai siis mulla oli eri laji silloin kokonaan, että mä harrastin tuota. Pole dancing. Joo. Tangolla roikuin päivät pitkät. Ja yöt. Ja yöt. Joo. No nyt nää rupeaa olemaan itse asiassa, mä luulen, että nämä on suhteellisen niinku ready. Siis nyt tuli sienet uunista, ne on mennyt aika pieneksi kyllä. Et voi olla, että meidän pihvit on niinku vähän kookkaat näihin, mutta katsotaan nyt mitä näistä tulee. Mä leikkaan näistä nämä pienet kannat pois. Et niistä saa niinku paremmin. Näähän voisi maustaa myöskin nämä sienet sitten tai laittaa hienosti jotain oliiviöljyä tai jotain ennen paistamista, mutta me nyt mennään vähän yksinkertaisemmalla meiningillä. Mitä meille tulee sinne sisälle? No sä saat valita. Guacamole. Mä saan valita. Joo. Punasipulia. Mulla ei ole punasipulia, mulla on sipulia kyllä on. Mutta onko? Joo. Normaalia keltasipulia. Voihan sitäkin jättää sinne vähän. Sitten voi laittaa tuossa on sriracha-kastiketta, jos siitä tykkää. Sitten on tuommoista savu-chili jotain juttua. Mä en tiedä, mä en ole näitä niinku, mä en ole semmoinen niinku hirveä kastikkeystävä, mutta johonkin resepteihin on käyttänyt näitä. Ja sitten on tietysti ihan perinteistä ketsuppia. Tai nyt ihan perinteistä, koska se on luomuketsuppia, missä ei ole sokeria ollenkaan. Ketsuppi on hyvästä. Se on vaikka ostaisi ihan perus Felixiä, niin se on käytännössä... Itse asiassa tässä on sokeria. Tässä on. Toivottavasti maistuu hyvältä. Joo, sen, tässä on alkaa lisää raaka näin. Ruokasokeria. Niin, joka on siis niinku... Tämä on itse asiassa ihan hyvä. Sokeria. Niin. Ruokasokeri. Mutta siis ketsuppihan on siis ihan tämmöinen perus Felixi. Pitää vähän katsoa purkin kyljestä vaan, niin niissä on usein se tomaattipitoisuus on tosi korkea, että saattaa olla jotain 80 pinnaa. Joo. Et se on käytännössä niin kuin tomaattisosetta. Joo. Sitten siellä on mausteita. Joo. That's it. Ja tomaattisosehan on hyvä varsinkin miehelle. Mitä? Se on lykopeenia. Niin. Sitä ei ole niin kuin, mun käsittääkseni. Nyt voi olla, että puhun niin kuin kakkendaalia, mutta normaalia tomaattia syömällä sä et saa sitä lykopeenia samalla lailla kuin tomaattisoseesta. Joo, se on ihan totta. Ja se taas jää saa sitten miehiä, kello on ongelmia, niin eturauhusongelmia kanssa. Joo, okei. Okay. Mua ei kyllä pissata öisi, niin ei ollut niitä ongelmia. Toivottavasti ainakaan, mutta se on, niin kuin, se on ihan hyvä ja tärkeä antioksidantti myös. Joo. Tämä joo, se on totta, ketsupissa ja sitten jos tomaatin kypsentää, niin se lykopeenitaso nousee siinä samalla joo. myös kypsennyksessä. Mä jossain sun ruokakuvassa näin spiruliinaa joo. myöskin. Käytät sä itse niin sanottuja superfoodeja? Kyllä mä käytän. Joo, käytän. Ne on mun mielestä hyviä. Joo. Et mulla on itsellä maista kokovit niin kuin ohranorasta heitellyt esimerkiksi palkkariin ihan reilusti. Joo, sehän on hyvä aika ottaakin sitä. Just sen takia. Ja et koska nehän niin kuin, no niillä on niin paljon niitä funktionaalisia tavallaan hyödyllisiä asioita, ja se on niin kuin helppo tapa sitten loppujen lopuksi saada. Plus osa niistä on oikeasti ihan jännän makuisia. Niin. Siis niin kuin... Joo, sitten kun niihin tottuu, niin niistä rupeaa kaipaamaan. Joo, niin kuin mulberry marjat ja muut, ne on ihan silleen hauskoja, teilläksä, että syöt jotain. No vaikka esimerkiksi mä kun syön sen cornflakesatsin, ja sitten mulla on heraa siinä, ja mä usein laitan vettä sinne, mä laitan maitoa, koska muuten se tulee liikaa proteiinia päivässä. Niin se on se syy, miksi mä en maitoa käytä, mutta heraa, jotain vaniljaheraa tai cookies and creamia, noita. Sitten heittelen niitä mulberry marjoja siihen päälle, kun ne on semmosia vähän niin kuin... Tahmasi, vähän kuin toffeja karkkeja söis. Maistuu muuten ihan toffeelle. Joo, mun mielestä se nimi on mitä ruotsiksi mulbär. Miksi se on mulberin marja? Aa.
Siis ymmärrätkö, kun se joo, niin on bär, niin sehän sisältää se. Joo. Pitäisi olla mullu marja. Niin. Mut niin kuin, ja, mitä mysteeriksi. No, kyllä mä siis käytän spiruliinaa aina välillä, että mä otan niitä niin kuin, että jos mä oon reissusta tai muualla, niin mä en välttämättä ohranorasta kuljettele mukana jauheena. Joo. Niin sitten ne spiruliinat on mun mielestä koko ajan kapselta, tai siis puristeita. Joo. Niin mä oon niin kuin catch ottaa sitten siinä. Tässä on siis tämmöinen salaattisekotus, missä on rukolaa ja pinaattia ja muistaakseni punamangoldia. Joo. Saisiko on toi mun hyväksynnän, että sä nää valmiiksi tehdyt jutut? Mä alkan naurattaa niinku... Valmiiksi keitettyjä kananmunia oli tukussa. Esimerkiksi silleen, että kuinka kiire ihmisillä oikeasti tai kuinka ei viitsineet ihmiset nykyään. No, kun mä nauraskelin niille valmiiksi pilkotulle porkkanoille. Et niinku sä ostat porkkanan, siis nää on niinku keittovihanneksia käytännössä, ne on laittu semmoisessa 3 sentin palasiksi. Joo. Tossa kestää 10 sekuntia läimiä toi porkkana niinku 4 osaa. Mut et niinku... Joo. Mä kerran tota, yks mun asiakas tykkäs hirveästi käydä siis niinku pikaravintoloissa, mut siis se osti sieltä salaatteja ja tämmöstä näin. Mä sanoin sille, että miksi? Sä sanoit, ajansäästö. Mä tein kerran testiä, mä menin Mäkkäri, siis sit oli vielä 13 vuotta, kun mä olin viimeksi käynyt Mäkkäri niin kuin autodrive-inissa, niin menin siihen, no mä en osannut tietysti käyttäytyä siihen ollenkaan, ja mä kysyin, niin kuin, että joo, että yksi hampurilainen, sit se kysyi, että ai, mimmonen, sit mä olin, että semmonen, missä on pihvi välissä, sanoin, että meillä on muutama sellainen erilainen oli siis tullut. Sä ajoit ensin sen tolpan ohi, etkä tehnyt tilausta siihen, menikö näin, ajoit siihen luukulle. Ja tilasit siitä hampurilaisen, jossa on pihvi. Okei, ei siinä mitään. Koska... Mutta... Ja mä tajunnut, että siellä on niin monta erilaista. Ei, no, McDonald's ei. Siinä meneekin yllättävän pitkä aika niin kuin siinä, että mä hoidan tätä asiaa. Ja siinä meni joku 7 minuuttia suurin piirtein siinä tilaamisessa. Ja sitten siinä meni vielä niin kuin 5 minuuttia sen lisäksi, että se hampurilainen tuli sieltä. No sitten mä menin kotiin, mä ajattelin, että no, mikä se olisi semmoista nopeat ruokaa, no munakas esimerkiksi. Joo. No siinä meni 3 minuuttia, kun mä tein sen. Okei, mä löin sinne niin kuin vähän pakastekasviksia, jotain tämmöistä näin, mikä nyt ei normaalisti, mä en käytä hirveästi pakastekasviksia, mutta anyway, 3 minuuttia, niin ei se ajansäästöllisestikään voi olla niin kuin se kysymys sitten, että... No et, ei. Ja sitten kuinka kauan menee siihen, että sä niin kuin teet sitten tota... Mutta jos tuolla ihan niin kuin... Puolueellisesti arvostellen, mäkkiruoka maistuu paremmalle kuin se munakas. Se on niin kuin semmoisen syntisen huonon makuinen, että se maistuu jo hyvälle. Et se, onhan siinä joku juttu. Kyllähän mäkin niin kuin periaatteessa, en mä voi sanoa, että mä usein tykkäisin syödä. Mutta silloin kun sä meet, niin no ehkä se on just sen takia, kun niin harvoin syö sitten. Voi niin. Johtuu siitä, että no niin. Se maistuu hyvältä. Munakasta syö joka päivä. Pitäisikö meidän alkaa kasaan näitä? Joo. Pikkasen sipulia. Onko tässä järjestyksessä nyt sun mielestä niin kuin joku, tiedätkö kun ihmisillä on sellaisia, että pitää olla niin kuin ruoka jossain tietyssä asennossa aina. Niin kuin. Yllättävän monilla miehillä muuten kanssa sellaisia, että... Miksi on valittu nämä koot tälleen? Kun siinä on naisten annos ja tässä miehistä, nämä on ihan jäätävä eri kokoisia. Niin, otetaanko tällainen niin kuin demokratian vuoksi, mutta näistä ei tule niin nätiksi. Ei kyllä muuten tule. Niin. Tehdään sen mini- ja isoburgeri. Joo. Ja tota noin. Sitten pitäisi alkaa kasaa. Niin. Pitäisi me tuolla, otaksä sen hetkeksi, se valmiiksi pesty salaati. Katsotaanko mitä meiltä löytyy täältä. Niin. Onko täällä tapahtunut jotain? Koska mä mietin niin sitä, että... Pitääkö vetää veitsellä ja katsoa? No, en mä tiedä uskaltaisi, mutta siinä se, siinä se paljastuu. Pystyy sieltä vai tulee sitten mehut? Sieltä saattaa tulla mehut kyllä, näkyykö yhtään? Mutta mietin, että olisiko se pitänyt katsoa vähän leikata. Me oltaisiin voitu vaikka tehdä leikata se pihvi niin kuin viipaleiksi ja lyödä siihen väliin. Koska nyt se, että sulla on tuon leikojen välissä tuo entrecote ja tuommoinen aika köykäinen portobello. Niin... Se on vaikea syödä. Niin, se voi olla aika jännän tuntunen syödä. Joo. Haluatko siihen semmoisen pikkuleipulaudan alla? No jos ei tuollaisen leikata 1000 euron bambulaudalla, niin eikö olekin? On. Se on bambuu. Se on bambuu. Mulla on tämmönen leikkulauta oikeastaan vuodelta 2009 ja ihan kuin uusi. Tää ei ole bambuu. Mut hyvän, tosi hyvä kypsyys. Katoppa. Kato, näytä. Eikö osunut? Joo. Toi on just niinku täydellinen. Se on puolin raaka. Joo, ihan näköinen. Tuuri. Aivan jäätävä tuuri. Hikoili tossa pannu edes. Mitä tästä tulee? Mä tiedän, kenet mä tilaan tänne seuraavan kerran. Sit paistaa pihvejä. Joo. Oi, että.
Mä oon niin mä oon tosi huono noitten lihojen kanssa niin omassa ruoanlaitossa sen sikäli, että mä saan meidän isältä tosi ihanaa hirvelihaa muun muassa, mitä sit joutuu tietysti pakastamaan Maista. Vähän. Se on se kypsä osa, kun sä osaat reunasta. On ihanaa. Mm. Ei muuten yhtään toi G on niinku hullumpi tossa. Ei, se on itse asiassa tosi hyvä. Eikö me vedetä tääkin tommoisiin, me kokonaisiin aloita syömään sen. Lihahan on makeeta oikeesti. Ja se mikä siitä tekee niinku suolasen yleensä on sitten se, siis lihan ominaismaku on makee. Ja mut kun se suolataan aina ja maustetaan, niin se on tai niinku ihminen mieltää sen suolaseksi. Ja se, mikä tekee lihan sen maun, niin se ei ole se proteiini. Melkein kaikki proteiini, lihaproteiini maistuu samalle, vaan se on se rasva. Joo. Jos ajattelet esimerkiksi, sä varmaan tiedät Kobe-härän. Joo. Kobe on, miksikä se toinen nimi on, vai, mä en osaa lausua sitä, W-A-Y-U-G-Y, siis semmoinen japanilainen härkärotu. Joka siinä on erityisen jännänmakuinen se rasva. Miksikä sitä sanottiinkaan? Silloin S:llä alkoi se nimi. Mut silloin ihan erilainen. Silloin siis ihan oma nimi siinä rasvalla kanssa. Se on sellaista rasvaa, jonka sulamislämpötila on poikkeuksellisen matala, minkä takia se tuntuu, että se liha, kun se laittaa kielen päälle, niin se sulaa. Joo, että se on oikeasti niin kuin suussa sulava. Sehän saa sitä hierontaa niin kuin AMTF:ssä. Joo, niillä, joo. Eikö se? Joo, hierontaa ja soitetaan eläimiä. Musiikkia joo. Ja mitä kaikkea niille. Ennen kuin lähtee teuraalle. Joo, se on aika. Pitäisikö meidän vaan lyödä nää tuonne väliin? Mitäs me tehdään noille juustoille? Voi, kaiken voi lämmittää mikrossa, mutta tämä on vähän sama kuin siinä grillikisassa, missä mä olin, kun tuli vähän kiire siinä lopussa, niin tuomarit hirveästi arvostaa sitä, ja mä lähettäisin sen vuohon, kun kaikki, mulla oli 6 pakollista raaka-ainetta, mitä piti käyttää siinä, ja ne paljastettiin just vasta siinä, silloin kun se alkoi se hässäkkä, niin sitten mä katsoin, että ei jukolauta, että mulla on toi vuohenjuusto käyttämättä, ja sitten palasit sitten kanan päälle, sitten tarjoilin, että semmosia. Pari sentin kommentteja, että olisi voinut ehkä vähän tuunata, no ehkä joo. Cheddariako. No niin, mutta mitäs sä sitten sulattaisit sen? Kattilassa? No, eikö pannulla olisi käyttänyt vähän se, mutta... No tossahan toi pannu on vielä. Ajattaako, että siinä on lihan rasvaa vielä? Voi. Kyllä me vedetään hei nyt tää vaan mikron kautta. Ei olla tämmöis. Okay. Ei tehdä tästä niinku... Se on meidän tasolla ihan hyvä. Joo. Eikö se ole? Joo, on. Sitten kone pyörii. Mulla on tää mun superuuni, jossa on siis kaikki yhdessä. Se myös tekee sulle paahtoleivän aamuisin. Peseekö sä pyykitkin? Joo. Sukat tuolta aamulla ja narulla kuin. Joo. No, nyt meillä tuoksuu itse asiassa ihan noin. Keitettyä cheddaria. Joo. Karamellisoitua. Karamellisoitua cheddaria. Joo, paljastuu nämä mun kokkaustaidot. Hän onkin muuten kätevä tää imee tää sieninne tonne. No just mietin, että vitsi... Sullahan ei ollut sitä paperia. Toihan oli hyvä idea, toi juuston sulattaminen. Eikö? Mä en oo niinku... Kun mä oon tehnyt hampurilaisia, niin mä oon aina hätiköinyt sitä, että nyt niinku pitää kaikki olla hirveän kuumaa, että se juusto sulaa sinne. Niin kai sillä se joku pihvin päällä paistetaan, niin mun annetaan siihen vähän sulaa, mutta se ei oikein tohon. Että pihviä piti antaa se vähän vetäytyä, niin se olisi vähän hassua, jos antaisi se juustonkin vetäytyä siinä. Joo, se olisi aivan. Kauhean hyvää. Annat sä mulle tuon ketsupin, mä voisin vetää sitä tuohon muuhun. Kyllä. Luomuketsupi. Ai vitsi, ihanan näköinen. Kato miten hyvän näköinen. Sitten joo. Meinaatko? No mä otan kyllä tätäkin, nyt mä innostuin tästä. Se on tästä. Vähän semmoista niinku vahvaa. Maistoit sitä tai joo. Se on hyvä makusta, mutta se on silleen, sitä on. Siellähän sitä on varmaan löytyy tuolta ikkunastakin vastapäät. Joo. Aika tujua on kyllä. Mutta tässä on, tää on vielä niinku keskitulinen, 4/10. Näitähän on ihan, tämän poppamiehellähän on ihan sairaan tulisia jotain. Mutta tätä, halusit sä salaattia ollenkaan? Mun hampurilaisen ei salaatti tuu. Joo. Se on niinku... Ettei vaan vähän kalorit lapasesta, niin jätetään salaatit välistä. Joo.
niin sä suolasit sen ennen? Joo. Suolat sä aina lihat niin kuin ennen paistamista? Joo. Joo. Onko siihen joku syy? Jotkuthan sanoi, että sitä ei saisi suolata niin kuin ennen, ja koska sanoo, se palaa siinä. Pitäisi suolata niin kuin nimenomaan ennen. Joo. Mutta en tiedä miksi, mutta näin mä oon niin kuin viisaammilta oppinut, että se pitäisi tehdä ennen, niin mä teen niin, ei mulla siihen mitään perustetta ole. Joo. Mutta kun näin se on joskus opetettu, niin ei sitä nyt huonoa tule niinkään. Ei, kyllä mäkin usein suolaan niin kuin ennen ja kippuroin ennen. Tiedän, onko mä niin kuin maistanut, ainakaan en ole tietoinen, että olisin maistanut lihaa, mikä ei ole suolattu ennen. Että voisi niin kuin vertailla, että onko se on nyt eri makusta sitten. Joo. Vitsi, se on hyvä. Avokado on kyllä tosi hyvä. No avokado on kyllä hyvä. Vedätkö sen kannen päälle? Mulla ei välttämättä mahdollista, mutta se pilaa sen, jos mä sen lyön tuohon. Mitäs sen saisi sen läpi? Mä en halua peittää sitä. Tuo joo, on niin hieno näköinen keko. Hieno, niin on. Eikö se ole? Joo, otetaan se tuohon kuvaan vielä. Nyt tässä pitäisi vielä lautaset pyyhkiä, kato. Niin pitäisi. Eikö pitäisi? Täällä vähän pyyhitään tuolla. No niin, tässä on tämmöinen niinku runsas hiilihydraattinen ja vähän rasvainen Petterin ruokavalioon sopiva hampurilainen. Mutta siis tosiaan, niin, jos joku karppaa esimerkiksi tai on vähillä hiilareilla muuten, niin tämähän on aivan loistava juttu tämmöinen näin. Tulee nopeasti, meillä meni vähän tuossa jutellessa aikaa. Mutta mut niin kuin näitte, niin Petter paistoi pihvit 1,5 minuuttia per puoli. Ja sienet, jos niin yksin hyvin tekee. Kohdalla, kyllä, joo, siis aivan loistavasti. Joo. Ja sitten jos tuosta haluaisi vähän niin kuin fiksumman rasvasisällöltään, niin toki tämä liha on niin kuin tosi hyvä tuommoiseen, mutta sitten ehkä tuon juuston skippaisi tuosta pois. Joo. Ja sitten voisi korvata jollain muulla. Mitäkö se voisi olla? Se voisi olla joku käsiä, tahna voisi sopia tuohon. Mm. Tiedätkö sä hyvin, tuossa on muutenkin sitä pahtaa, jos oli tuossa voissa, mitä paistettiin. Niin se olisi vähän paremmin niin kuin rasvaprofiili siihen. Niin kuin toi cheddar tyydyttynyt rasva, niin ei ehkä kuitenkaan sit, kun se tyydyttynyt rasva on tässä lihassakin niin ihan riittävästi. Näitä on muuten olemassa sit tällaisia, niin kun, jos ei jaksa itse valmistaa, niin on saksan pähkinätahnaa, mantelitahnaa, niin kuin mainitsit, cashew-tahnaa, sitten tuolla on parapähkinätahnaa ja tahinia myöskin vielä, niin valmiita tahnoja, et ei tarvitse itse liottaa pähkinöitä ja jauhaa niitä. Mä oon siis tehty ihan blenderiin. Ai jaa. Suolaa, maapähkinöitä, blenderiin, sekaisin vähän vettä sinne sekaan. Sulla on maapähkinävoita siinä. Mutta pitää niin olla aika hyvä blenderi kyllä sitten. No mulla on itse asiassa semmoinen semmoinen pro-blenderi. Vitapreppi tai joku vastaa Blendtecki. Sama tulee cashew-pähkinöillä tai manteleilla, niin sen sieltä ostaa noita, niin se on, niinku, se on niinku maailman helpoin. Tähän sulla menee niinku 3 minuuttia, se on tehty. Joo. Sitten vähän öljyä. Sinne sekaan vielä voi kaataa sitten, jos haluaisi niin pikkasen juoksevampaa, niin loraus jotain rasvaa vielä sinne sekaan. Mut ei, kasvi voisi olla aika hyvä lisä tossa noin kyllä. Joo. Hyviä vinkkejä tulee meikäläisellekin. Hei, maistetaan. Mitenköhän tämä onnistuu? Tästä voi tulla vähän sottaista touhuun, mutta no mennä vaan. Siis mä sanoisin, että aivan loistava yhdistelmä. Mä tykkään, se entrecote sopii erityisen hyvin ton sienen kanssa. Joo. Pitäisikö mun uskaltaa tätä koittaa? Tähän tarvitsee veitsiä haaruvan kyllä. Vai etäis mitään Tomille? Toi guacamole myöskin tuolla sisällä, niin se on tosi hyvin sopii. Ei ehkä niin perinteinen hampurilaisen lisuke välttämättä guacamole, että takoihinhan se niin kuin monilla menee enemmänkin, mutta mä oon tykännyt tehdä tosi paljon niin kuin vähän haarukka ja veitsi voisi olla tähän. Toi sieni on meinaa, vaikka se on semmoinen aika lihainen, niin se on aika vähän semmoinen sitkeä kuitenkin, että pikkusen hankala niin kuin näin. On muuten yllättävän hyvä. Okay. Joo. Vähän tujumpi suola olisi voinut olla. Mm. Oh. Ei mun mielestä, mulle tää on just sopiva. Ei tää lähelläkään hampurilaista. Mä käytän suolaa paljon. Mä käytän varmaan 3 kertaa enemmän suolaa kuin siinä päivässä. Mutta
Mulle tää on ihan riittävän suolainen kyllä. Ei tää niinku hampurilaiselle maistu, sitä no ei. Ilmas, mutta tää maistuu niinku tosi hyvälle lihalle, sienelle, sipulille. Yllätys! Niin, avokaadolle ja tomaatille. Et tota noin. Sitten voi olla, että on onnistuttu aika hyvin, jos se sinulle maistuu. Mitä sä meinaat syödä nyt illalla? Sä meet nyt treenaa ilmeisesti tämän jälkeen. En mä vielä mene illan treenasta. Mä purkkaan illalla. En syö. Pyhä henkeä. Mulla on tuo iltapala aina niin kuin sama, että se on, tai se on aina samaa, mutta niin kuin, vähän riippuu, että mitä haluaa syödä. Niin kuin mä sanoin, että mä tykkään aina laittaa ruuat. Niin kuin, nyt kun on kesä, niin mä oon nyt perunoita. Joo. Niin kuin uusia pottuja. Niin kuin ihan illalla ennen nukkua. Illalla, joo. Että mä tuun niin kuin tokas treenistä, niin sit mulla on se 1,5 kiloa suurin piirtein, 2 kiloa, se vähän riippuu. Että paljon mä sitten muita syön, niin uusia perunoita. Tai se ei ole suolapintaa, vaan vähän tilliä, jos haluaa heittää siihen. Ja sitten voi olla jotain kalaa, niin valkoista kalaa siinä. Joo. Sitten mulla on puuroa, 250 grammaa hiutaleita. Siis nämä on niin kuin kaikki sama lateriaali? Se on mun iltapala, niin. Joo, okei. Okay. Paljon sulla on kalorit tällä hetkellä niin kuin noin suurin piirtein? No nyt mulla on niin kuin se, niin kuin tavallaan se reset face menossa, että nythän mulla on alhaiset kalorit. Mä oon niin kuin koko ajan tosi tyhjä, että mä syön nyt niin kuin siihen 3 tunnin pintaan. Mutta sitten kun on tavallaan tuo toinen vaihe, niin kyllä ne on, siinä, ne on niin laskettu 9200 ja sitten se vähän niin kuin päivästä riippuen mä syön aina jotain päälle, koska mulla on ihan hirveä nälkä silloin. Ja ne ei niin mitään tankkauksia, vaan se on, niin kuin, se on semmoista niin päivittäistä tavallaan se syöminen silloin. Mutta se on niin kuin mä sanoin, että se on semmoinen iso kokonaisuus, että siihen kytkeytyy niin moni asia niin kuin ravitsemuksellisesti ja noin harjoituksellisesti. Et ne ei ole vaan, niitä ei voi niin kuin käsitellä yksittäisenä palasena. Mutta jos nyt numeroita ja määriä haluat, noin niin kuin noin. Sitten tulee mysliä parista grammaa siihen. Ja noin. Ne on jo sitten, niin kuin mä sanoin, sitten vaaleat kalaa tai kanaa siihen. Niin papuja menee 0,5 kiloa 700 grammaa. Vähän riippuu, jos on Lidlin papuja, niin menee 700 grammaa parhaimpi. Okei. Pulloikerrot. Mutta niin kuin ei ollut mainos. No ei varmasti. Mutta ne on vaan hyvin ne Lidlin paput. Joo. No siinä on ihan kohtuullisen kokoinen iltapala sitten. No se on joo, mutta niin kuin mä sanoin, mä syön nälällä. Niin ja sä taidat olla niin kuin aika pitkälle samanlainen, niin kuin, mä en sanoisi, miten mä sanoisin, ihmiset sanoo, että tämä on harrastus tai elämäntapa, mutta ei ole, kun se on vaan niin kuin yhtä iso osa niin kuin sun elämää kuin joku, niin kuin Maslowin tarvehierarkiassa se olisi niin kuin ihan siellä alapäädyssä, että se vaan on. Mutta säkin treenaat samaan, niin kuin mäkin treenaan 2 kertaa päivässä ja mielellään niin kuin treenaa paljon ja syö paljon. Joo, ja sitten se on, niin kuin mä sanoin, se on ollut pitkä prosessi, että tavallaan sitä kroppaa on niin kuin kehitetty tuolla, se on niin kuin vuosien juttu sitten, että asioita on pitänyt vaan toteuttaa ja tehdä oikealla lailla sitten. Mutta se on, niin kuin mä sanoin, no, kaikki kytkeytyy toisiinsa, mutta niin kuin, nyt ollaan tällä laitettu ruoka, niin se ruoka on mulle kanssa niin kuin jotain muutakin kuin vasta polttoainetta. Se on, niin kuin, se on tavallaan vähän tyhmä tapa ajatella mun mielestä syömisestä. Niin. Se on semmoinen vähän niin kuin, mitä mä sen sanoisin silleen nätisti, että jätän sanomatta. Okay. Mutta niin kuin, vähän niin kuin semmoinen ylikorostetaan silloin siitä ruokapolttoaine juttuun, koska se on paljon muutakin nykymaailmassa ihmisellä, niin kuin se pitäisikin olla. Että ei niin kuin, silloin siitä yksi semmoinen pieni kiva nautintopalainen puuttumaan, jos se on vaan niin kuin sitä. Joo. Hei, tosi paljon kiitoksia, ei kun mitään. Pääsit kokkaamaan ja opettamaan muakin. Ja aika paljon sain itsekin tästä irti kyllä. Niin kuin ei palannut keittiö tällä kertaa. Tämä on vähän niin kuin, on täällä pikkasen semmoinen Hell's Kitchen olo nyt, että on käryn jälkeen, mutta no vähän. Mutta näillä mennään. Joo. Näillä mennään. Ei kiitoksia, kun sai tulla. Ei mitään. Katsotaan, kuka sieltä äsken soitteli ovikelloa sitten. Morjens. Terve.